Marko Viinikka. Morjesta. Terve. Moi. Hauska tavata. Kuin myös. Ja no saat kertoa itsestäsi tuossa hetken päästä, mutta mennään suoraan asiaan, eli kullan ekstaasi. Ja kultahan on tämmöinen vanha, tosi vanha juttu ja varmaan tiedät itsekin historiasta tosi paljon, mutta mielenkiintoista on just se, että niin kuin ennen sitä sivilisaatioa, ainakin omien tietojen mukaan, niin silloin jo sitä on kerätty tuolla ja siihen on ollut kiinnostus. Niin onko sinulla jotain teoriaa siihen tai muuta, että mistä tämä niin kuin johtuu, mistä tämä kaikki on saanut alkunsa? No, siitähän on paljon tietysti kirjoiteltu niin paljon kuin niin kuin kirjoitettua historiaa löytyy, niin löytyy sitten kullasta kirjoitusta, että ehkä se on enemmän siihen, että se on harvinainen, se erottuu kyllä se metalli, jossa näet sen, sillä ei ole väriä, se kultahan ei ole sehän on oma värinsä samalla. Ja sitten se on myös erittäin painavaa suhteessa muuhun massaan, niin ehkä se on silloin jo kerännyt huomioon, että tämän täytyy olla jotain arvokasta, kun tämä on niin poikkeavaa. Mutta tottahan se on, että koko sen, että ihan sama mistä muinaishistoriasta melkeinpä luet, niin siellä jollain tavalla tämä kulta sitten vilahtaa. Että kyllä se on semmoinen, kyllähän voittajakin saa kultamitalin, että se on ollut sellainen niin kuin varmaan semmoisia voittojen ja vaurauden symboli kautta aikojen. Myöskin tuossa muistaakseni toisessa Mooseksenkin, eikö se on ensimmäinen Mooseksen kirjassa mainitaan jo, että ihan siinä ensimmäisessä kappaleissa kullasta, että tietyssä maassa oli kultaa ja se oli, muistaakseni Havilan maassa oli kultaa ja se oli, että sitä oli niin kuin paljon, että sekin oli niin kuin mainitsemisen arvoinen asia, että kyllä sillä historiaa riittää. Tämä on hyvää kultaa. Joo, hyvää kultaa. Sillä taitaa olla ihan se taisi sanasta. olla näin, Joo, että se oli hyvää kultaa. Näin se taisi olla, kyllä. Et puhdasta kultaa. Joo, kyllä. Aivan. Joo, se on just mielenkiintoinen, että sillä ei ole heti ollut semmoista, että kun siitä ei oikein aseita voi tehdä ja semmoisia juttuja. Että siinä on ollut joku semmoinen toisenlainen veto, just näin. symbolinen veto ihan sieltä alusta asti. No sitten hiukan sitä kultaan liittyvää tietysti sitä arvoa ja muuta, mihin sitä on säiletty sitten ja muuta. Siitä voisi tietysti jutella pitkään, mutta sitten se leikkiraha eli fiat-raha. Ja jos siitä hiukan keskustellaan ja siinä samalla tavalla, jos ammennetaan sieltä historian kautta, että oliko Kiinassa alun alkajien paperiraha taisi olla ensimmäinen paikka. Siellä on ollut kokeiluja paperirahasta, kyllä. Ja ehkä tänä päivänäkin Kiinahan valtiollisena niin hamstraa ja on itse suurin kullan tuottajakin ja taitaa olla maahan tuoja myös ja suurin ostaja on keskuspankki ja sitten aktiivisesti omille kansalaisilleen kehottavat, että kannattaa omistaa kultaa, että se on semmoinen mantra, mitä siellä on hoettu ja jotkut on sitä mieltä, että Kiinalla oli ne Fiat-historiakokeilut, niillä on pitkä muisti, että tämä olisi tavallaan ikään kuin nyt sitten jotain muuta, että ajatellaan jo, että se menee siihen kultaan takaisin ja sen takia sitä nyt sitten vahvistetaan niin kansantasolla kuin sitten hallinnon tasolla, mutta mene ja tiedä, että se on sitten vaikeampi sanoa, että miten se todella menee, mutta historiaa riittää kyllä. Kiinallakin kullan kanssa. Kyllä. Joo, kullan kanssa ja just se, että se tavallaan halusin sieltä paperia fiat-rahan kautta ammentaa sitä, mutta jos siihen vielä hiukan sivutaan sitä, että nyt kun meillä on sitten sitä semmoista, että itsellään muistuu semmoinen, jonkun verran lukenut tuosta, niin semmoinen tarina Iranista. Siellä oli tämmöinen kuin Kaikatu, paikallinen hallitsija, sotapäällikkö, joku 1000 vuotta sitten ja se sitten Kiinan reissulla siellä joku aikansa diplomaatti, niin oli Kiinan reissulla sitten nähnyt paperirahaa ja että kokeillaan tätä täällä Iranissa, kun kirstu oli tyhjä. Aivan. Rahat oli tuhlattu, niin Kaikatu sitten mietti, että lanseerataan tämä homma ja miekalla sitten pakotetaan ihmiset käyttämään, mutta kapinat nousi sitten torilla, kun kauppiaat ei ottanutkaan vastaan sitä rahaa ja Kaikatu heitettiin sitten tarinan mukaan jokeen
kengät jalassa sitten Oi. loppujen lopuksi. Sehän on hyvin sitten eri tavalla, voidaan mennä takaisin sinne Mooseksen kirjoihin, missä sitten annetaan ohjeita siihen myös, että miten näet, että maailma olisi erilainen paikka, jos sitä fiat-rahaa ei olisi ja se arvo olisi just sitä säilyttäisi tuommoisessa niin kuin kullassa fyysisessä niin materiaalissa. Aika laajan kysymyksen, mutta sitä voisi lähteä ajattelemaan siitä, että riippuu tietysti, että katsooko sitä ikään kuin tämmöisen suursijoittajan tai jonkun hedge fund managerin vai sanotaan tavallisen kansalaisen, tavallisen ihmisen silmistä. Niin ainakin tavallisen ihmisen silmistä, jos aletaan katsomaan, niin ihan vaikka suomalaisesta näkökulmasta, kun meilläkin on ollut kultamarkka aikana, se oli ensimmäinen Suomen rahapajan painama rahaan oli kultaa. Se oli 1800-luvun lopulla, Eurooppa oli silloin vielä tässä niin sanotussa kauniissa ajassa, eli kultakannassa, ja se oli sitten luontainen tälle Suomen rahapäälle, joka sitten tsaarilta olivat sitten neuvotelleet tämän oman rahan, mikä oli tietysti poikkeuksellinen itsessään, kultahan on pitänyt aina arvonsa. Että jos sä oot sitä kultaa ikään kuin stäkännyt vaikka kaappiin tai tilille tai minne tahansa niin kuin siinä virallisen rahan muodossa, niin totta kai se raha riittää pidemmälle, kun se on ollut kullassa. Että meillähän on ollut, jos katsoo Eurooppaa tai Amerikkaa, niin ehkä se saattaisi näkyä silleen, että ihmisillä olisi helpompi, että vaikka toinen puolisko voisi olla kotona, että säästöt kantaa eri tavalla ja se, mitä on kumuloitu sitä rahaa, kantaa eri tavalla ja sulla on vahvempi ostovoima siihen. Mutta sitten olisiko perheet olla eheämpiä, kun ei tarvitse juosta koko ajan rahan perässä aamusta iltaan. Sillä voi olla vaikka minkälaisia vaikutuksia. Että jos joku on kiinnostunut tällaista, niin yksi hauska semmoinen snapshotti on menee semmoiselle nettisivulle kuin www.wtf happened in 1971, eli WTF, kaikki tietää sen lyhenteen, mistä se tulee, happened in 1971.com. Sieltä sitten löytyy monenlaisia chartteja, että miten asiat on muuttunut sen jälkeen, kun tavallaan jenkkiläiset siirtyivät, dollari ei ollutkaan enää taattu kullalla, niin ne muutokset on vähintäänkin todella poikkeuksellisia. Sitten se kysymys, että kuinka paljon siinä on tästä rahakannasta kysymys, se on varmaan oma debattiaiheensa, että kuinka paljon on näin. Mutta kyllä tämä koko, vaikka itsekin kun varahoitotehtävissä oli ja sitä voimakoulutin perustanut, niin se nimenomaan se kantava ajatus on ollut, että tavalliset kotitaloudet, säästäjät, ihmiset tarvii vahvemman rahan, mihin säästää. Että se ei enää niin kuin tule palvelemaan se euroarvon säilyttäjänä. Ja siitä se koko niin kuin ajatus tähän niin kuin perustamiseen on lähtenyt. Kyllä sitä on tullut tankattua niin kuin historiassa. Ja kaikkihan tietää, että jos rahan arvo heikkenee, varsinkin maassa, missä meillä on jo korkea verotus ja niin kuin ehkä kalliimmat kustannukset. Mainitsit, että asut pitkään siellä Thaimaassa, niin sähän saat rahalla myös eri tavalla siellä. Että jos sulla on 10 euroa, niin se on eri arvoinen se 10 euroa siellä kuin Suomessa, eikö niin? Joo, kyllä. Niin kyllä sillä on niin kuin iso merkitys ja rahalla pitäisi saada enemmän ja tämä fiat-rahan, kultarahan vertailu on loppujen hyvin yksinkertainen asia, että se mitä siihen rahaan on painettu, eli oli siinä markka tai dollari, niin se itse se paino ei sitä, tai se mitä siihen on kirjattu siihen rahaan, oli seteli tai kolikko tai digitaalinen raha, niin sehän ei itsessään säily sitä, mutta mille materiaalille se on painettu, niin tässä tapauksessa kun se markka oli, vaikka vanha suomalainen markka oli painettu kullalle, niin ehkä se kulta piti sen lupauksen, eikä se printti siinä päällä. Kyllä, juuri näin. Joo. Ja tämä on se niin kuin dynamiikka tavallaan tässä puolella. Että kyllä maailma tietysti hyvin erilainen olisi, mutta sitten joku voisi argumentoida, että ehkä pääomia olisi allokoitu eri tavalla, jos ei olisi tarvinnut niin paljon sijoittaa, jos kullassa on tavallaan tavallisen kansan tai niin kuin varat pysynyt. Mutta sitten taas täytyy argumentoida sitä, että ei niin kuin harvemmin minkään maan valtio on niin kuin erinomainen sijoittaja, että enemmän on niitä toisenpään esimerkkejä, että aina kun valtio alkaa sijoittaa johonkin, niin sitten hommat tahtoo enemmänkin mennä persiilleen kuin hyvin.
Mutta se on monisyinen asia, mutta tosi mielenkiintoinen ja kyllä rohkaisen niin niitä, jotka kuuntelee tai lukee tätä, niin että rahan historia on äärimmäisen mielenkiintoista. Ja ihan vaikka elämänkertoja lukemalla 1800-luvulta, 1900-luvun alusta, niin yleensä se jollain tavalla törmää kuitenkin siihen rahankin historiaan sitten. Kyllä, kyllä. Suuria, tietysti sekin on taas sitten debatin alasta, mutta just tämä murros ja myllerrys ja isot sodat. Kyllä. Ja miten se sitten, että mistä syistä niitä sotia käytiin ja muuta just tämä, että sitten saatiin lopulta maailma sitten ottamaan sitten se paperiraha vastaan. Niin se sodan käyminen kullalla on kallista. Et kun sä et saa sitä sinne helposti lisää, niin sitten jos käy paperirahalla, niin sitä tietysti sä voit aina sen kansalta ikään kuin ottaa moneen kertaan sen rahan heikentämällä sitä valuuttaa. Mutta jos sun pitää kovalla rahalla käydä, niin ehkä sitä sitten 2 kertaa joutuu harkitsemaan, että mihin joukot niin sanotusti siirtää. No sitten, sitä kultaa on sitten, se on se original Bitcoin. Niin onko sitä sitten sitähän on rajallinen määrä täällä meidän pallolla. Kyllä. Ja jossain tuolla luin, että oli vähän kokeiltu jossain labrassa kemistit saanut pullautettua sitä jotenkin ihan jonkun pienen määrän niin kuin tuolla atomitasolla. Mutta sitä on se fiksattu määrä eli sitä on se fiksattu niin. määrä ja jostain luin, että sitä on, jos pistettäisiin kaikki kulta yhteen myttyyn, niin se olisi suurin piirtein 20 metriä kertaa 20 metriä kertaa 20 metriä. Et sitä ei ole niin kauhean paljon. Et sitä ei tule lisää, ei. Mutta voiko se vähentyä? No joo, ei se oikein voi vähentyäkään, että sehän se mielenkiintoinen siinä onkin, että jos mä heitän kilon kultaharkon nyt tuosta mereen, niin se ei sitä vähennä, vaikka se ehkä hukkaa joutuukin, mutta kuka tietää, ehkä se joku sieltä löytää. Sitähän on aina yritetty kautta historian niin kuin tehdä jostain muusta materiaalista kultaa. Ja ehkä omalla tavallaan se fiat-rahan historiakin on pyrkinyt tietyllä tapaa tekemään sen saman ajatuksen. Se alkemistien määrä on niin kuin historiassa pitkä, että jotka on yrittänyt sen tehdä, eikä siinä kukaan ole vielä onnistunut. Ja sitä on sanottu, että sitä on noin just tämän olympiatason uima-altaan verran suurin piirtein se kaivettu kulta, mutta mä oon aina vähän suhtautunut, mä joskus just, ei ole kauan aikaa sitten, niin jonkun kollegan kanssa keskusteltiin, että pitäisi kaivaa, että kuka sen on aikanaan keksinyt, että sit on sen verran, että kuka se oli se tyyppi, joka sanoi, että sit on sen verran juuri ollut, että meillähän on jonkin verran vientiä, tuontitilastoja ja ties mitä kaikkea tästä muutaman sadan vuoden, saattaa olla ihan niin kuin 500 vuoden ajoilta, mutta sitten kun taas katsoo historiaa, niin sittenhän siitä on puhuttu, että kuningas Salomonilla oli paljon kultaa ja Manse Musa oli tämä malilainen hallitsija, jolla oli niin paljon kultaa, että kun ne lähti aina sinne Mekkaan menemään pyhiinvaellusmatkalle, kun oli sukua, niin ne aiheutti sitten inflaatio aina melkein kaikkialle, minne ne meni, myöskin Egyptissä. Eli niillä oli niin paljon kultaa, niin sitten kauppiaat ei enää halunnut ottaa vastaan sitä egyptiläistä rahaa kuin sitä kultaa. Ja näin se inflatoitu se valuutta sitten siellä, että siitä on monta tarinaa, mutta joo, näin se menee. Kyllä. Semmoinenkin tarina on tullut vastaan, että jossain Afrikan mantereella niin aikanaan suola on ollut niin arvokasta, että sitä on vaihdettu kullan kanssa painonsa verran päittäin. Joo, voi hyvinkin olla. En ole kuullut tuota, mutta suolastahan se englanninkielinen sana salaryhän tulee. Eli palkka tulee sanasta suolasta. Noniin. Siitä se on ollut se. Ja se on ollut se suola justiinsa tavallaan tavallinen niin kuin palkansaajan palkka, kun sitä on tarvinnut niin kuin säilymiseen ja elämiseen. Kyllä, just näin. Se on ollut niin kuin semmoinen tavallisen kansan palkka. Joo, no se liittyy varmaan just siihen. Joo. No sitten se digitaalinen kulta, eli tuo kryptohomma, niin siitä hiukan sivutaan, että minkälaisia mietteitä, ajatuksia sulla on siitä? No sehän on niin kuin laaja kenttä ja mä en missään tapauksessa ole sen kentän niin kuin asiantuntija, että kultahan on alkuaine, että se on niin kuin siellä alkuainetaulukosta löytyy ja on sinne eritelty niin
sit sä voit sen niin kuin digitaalisesti heijastaa sen alkuaineen, mutta kultahan ei voi olla muuta kuin kultaa. Et sinällään ei ole olemassa digitaalista kultaa tai mitään muutakaan kultaa, että on olemassa se yksi kulta, Kyllä. kun se on alkuaine. Mutta hyvin, niin kuin, jos vaikka katsoo silloin, kun Yhdysvallat irtaantui kultakannasta silloin 71, niin siinähän tehtiin niin kuin ikään kuin kaunis tämmöinen strateginen peli. Että kun jo tiedettiin se, että siellä alkoi olla sitä, että Länsi-Saksa oli vetänyt kultansa pois Amerikasta, Sveitsi oli vetänyt kullan pois, sitten oli tämä Ranska oli uhmannut, Charles de Gaulle lähetti oman laivaston, että pistäkää harkot veneisiin tai laivoihin, niin lennetään pois, tai soudetaan pois, niin sinähän se tavallaan tiedettiin jo, että sitä kultavaraa ei ole, ja sitten kun se niin kuin, ilmoitettiin, että se taalan konversio näille keskuspankeille kultaan poistuu, niin siinä kuitenkin onnistuttiin luomaan tavallaan toinen systeemi, joka oli sitten tämä niin sanottu petrodollari. Eli tehtiin maailman suurimpien öljyntuottajavaltioiden kanssa diili, että sitä öljyä ei voi ostaa missään muussa kuin dollarissa. Ja sitten jos sanotaan vaikka Suomen valtio halusi sitä ostaa sitä öljyä, niin sit, jos ei biletaarikauppaa lasketa, en tiedä miten se meni silloin neuvostoaikaan, mutta jos sitä ei lasketa, niin silloin sun pitää ensin ostaa dollareita. Ja silloin se takasi sen dollarin kysynnän. Ja ehkä tähän, niin kun, että tämän tyyppiset on myös mahdollisia nykypäivinä. Että nyt kun tätä hetkeä eletään, niin Yhdysvaltojen dollari heikätyi 50% vuoden alusta kultaan nähden. Se on aivan niin kuin käsittämätön lukema. Eli 50% ja vuotta on kulunut kohta 10 kuukautta, tai sanotaan 9 kuukautta. Ja jonkinnäköistä kikkaa sieltä joudutaan niin kuin keksimään. Ja sitten mikä se tavallaan on se uusi valuuttasysteemi, että olisiko tämmöinen privaatti, just esimerkiksi bitcoiniin pohjautuvaa, vai voisiko se olla joku, että joku tekee privaatin kultavaluutan, vai tarvitaanko siihen aina se ikään kuin sen ajan historian niin kuin suurvalta tai muu niin kuin järjestelemään ja rakentelemaan sitä. Et sillä otin tuon Yhdysvaltojen esiin, että heillähän on monenlaista peliä nytten käynnissä, myöskin näiden stablecoin-ajatusten ja strategisten hyödykkeiden ja muiden tämän tyyppisten kautta, niin että miten se sitten muotoutuu, niin sitä on niin kuin hyvin, hyvin vaikea sanoa ja tälleen. Että jos sitten arvon säilyttämisnäkökulmasta, niin senhän on lopulta, minkä ihmiset sitten valitsee. Että saksalaisilla kotitalouksilla on 950 miljardia virallisesti kullassa kiinni. Se on sitten vielä varmaan epävirallinen luku, on sitten jotain toista. Mutta tämän verran on niin kuin viisaat tutkinut, että sitä tänä päivänä on. Ja intialaisilla niillä on 25 000 tonnia tämmöisten tutkimusten mukaan, eli se alkaa olla jo 2,5 niin kuin trillion, mikä se on nyt suomeksi, se ei ole miljardi, vaan biljoona. Se on biljoona, joo. Niin, että tämähän on sellaista, että he ovat itse valinneet sen ikään kuin reservirahakseen tai tämmöiseksi, että sitä kätään tätä niin kuin sivuun. Niin, mutta sitäkin voi tietyllä tavalla veropolitiikalla ja kaikenlaisilla tukiaisilla ja kaikenlaisilla kannustimilla niin kuin ohjata varmaan, ainakin johonkin niin kuin asiaan asti. Kyllä. Ja sitten on erikseen vielä tietysti kryptopuolella se, että on olemassa vaikka tämä stablecoin ja blockchain-teknologia, joka ihan hyvin voisi nähdä yleistyvän niin kuin pankkienkin välisistä ja meidänkin välisissä rahasiirroissa, että ei ole enää syytä, että miksei pystytään ottaa videollakin yhteys vaikka nyt Kolumbiaan suora lähetys, niin miksei voitaisiin setlata sitä maksua siinä ajalla. Että siellä on monenlaisia, niin kuin sanotaan, kulmia tässä. Ehkä hyvä on ottaa sitten se esiin, että kun todettiin, että toi taala on heikentynyt, mikä on osa sitä Trumpin politiikkaa, mun mielestä siis fiksua, että nythän dollarimassa tuottaminen on jo huomattavasti kalliimpaa ja siellä on nyt isompia infrahankkeita ja halutaan siirtää sitä valmistavaa teollisuutta Amerikkaan ja sillähän saadaan työpaikkoja ja muuta tämän tyyppistä niin kuin rakennettua, että
että mutta se raha, mikä tietysti nyt ei ole mennyt näihin Yhdysvaltojen velkalainakirjoihin, vaan se on mennyt kultaan, niin se olisi voinut olla myös toisinpäin, että nämä keskuspankit, mitkä nyt on ostaneet sitä kultaa paljon, niin olisihan se voinut mennä siihen Yhdysvaltojen velkalainakirjaan, siihen treasuryin. Nythän maailma olisi sitten erinäköinen, jos näin olisi. Kyllä. Ja tämä käsitykseni mukaan sai niin kuin alkunsa tästä niin kuin Venäjän tilanteesta, että siellä niin kuin konfiskoitiin sitä Venäjän keskuspankin varallisuutta ja sitten nämä niin kuin ikään kuin BRIC-maat ja muut, niin ne otti vähän niin kuin nokkiin ja alkoi ajattelemaan sitä, että voisiko meilläkin käydä niin, että meidän varallisuutta. Ja ehkä se on sitten ajanut osittain näitä keskuspankkeja ja valtioita myös allokoimaan ikään kuin kultaan isompia paukkuja. Että se on ilman muuta myös geopoliittinen peli, että kultaan on aina liittynyt niin kuin vahvasti niin kuin geopolitiikka. Ja yleensä aina se, joka haluaa hamstraa sitä kultaa, niin se sitten tavallaan kasvattaa sitä stäkkiä ja sitä valtapositiotaan siinä kansainvälisessä. Edelleenhän virallisten tilastojen mukaan Yhdysvalloilla on eniten, sitten siellä on Saksaa ja Kiinaa ja Ranskaa ja tämän tyyppisiä valtioita, eli ihan niin kuin Venäjä, ja tämmöisiä niin kuin isoja näkyviä playereita. Kyllä. Joo. On se niin kuin sanoit tuossa, että mitä ihmiset päättää, mutta varmaan safe betti on niin kuin, että kultaa. Joo. Se suosio ei tule niin kuin laskee. Ei se on varmaan niin syvällä kyllä, että just tuossa kirjoitin, eilen laitoin tämmöisen weekly-kirjoituksen, niin että jos ajattelee sen vaikka silleen, että jos laittaa itsensä vaikka nyt sanotaan, että sä oot kolmannen polven liikeyrittäjä vaikka Turkissa ja sun isä ja sun vanhemmat on aina sanonut, että aina pitää raha kullassa. Ja sitten viimeisen 10 vuoden aikana sä oot saanut niin kuin 5000 pinnaa tuottoa kullassa ja liira on mennyt alas, niin se on vähän semmoista niin kuin pitkää viisautta, joka sitten on maksanut vielä maksaa niin kuin tänä päivänä. Kyllä. Ja sitten se, että sinne menisi kertomaan, että nyt tämä ei toimikaan enää näin, vaan maailma on muuttunut, niin se voi olla niin kuin vaikeata sitten, että sillä on laaja-alainen niin kuin kulttuurinen hyväksyntä. Niin kuin todettiin, että jo aikojen alusta asti, että totta kai sillä on niin kuin vahva mutta sitten mitä tulee niin kuin tavalliset, jos joku haluaa sijoittaa, niin tietysti tiedetään, että hajautus on aina hyödyllistä. Ihan liikaakaan sitä ei kannata olla, että mihinkään 100 koriin välttämättä hajauttaa, mutta on useampia ja kyllä ilman muuta niin kuin Bitcoin on musta hevonen, että sen takia viittasinkin tuosta niin kuin Yhdysvaltojen vaikka tästä petrodollaripelistä, että sehän oli äärimmäisen mielenkiintoinen niin kuin strategisesti, että tehän hyvänä aika saitte ylläpidettyä tätä taalan kysyntää niin kuin tämmöisellä niin kuin mielenkiintoisella järjestelyllä niin hellästi pakottaen. No sekin taisi olla, että ainakin luvaten suojelua. Kyllä. Ja nyt eihän tämä tänä päivänä ole poistunut mihinkään, että kyllä Yhdysvaltojen niin kuin liittolaiset edelleen katsoo Japanin ja Yhdysvaltain välistä viimeaikaista sopimusta, tai sitä, ainakin se on se drafti tullut, mä en tiedä, onko se vielä ihan niin kuin täysin sinetöity, niin kyllä siinä niin kuin Yhdysvallat piirtää ja sitten muut niin kuin toteuttaa, että selvä, että tämä oli niin kuin meidän osa tässä. Kyllä. Ja näin, että näin se menee. Kyllä. No, miten sitten siihen niin kuin konkretiaan, että jos mie ilmestyn nyt tuossa sitten kultahippujen kanssa mestoille ja tässä on nyt nämä kullat, niin onko se millä tavalla Suomessa jotenkin säädöstelty tai reguloitu tai että niin kuin esimerkiksi Thaimaassa, niin siellähän on just silleen, että joka torpassa on vähän kultaa jossain jemmassa ja se on semmoinen niin kuin normaali. Sitten kun rahat loppuu, se viedään kauppaan ja sitten sitä jostain tulee lisää ja se on niin kuin semmoinen normaali juttu, ja siinä ei ole mitään, ei siellä kysellä mitään papereita tai mitään semmoisia, että se on kultaa. Se on kultaa, joo. Ja niin miten se toimii täällä? Kerrotko siitä hiukan? Joo, toi on hyvä, että otit asia esille, että jos lähtee katsoa Suomea, niin onhan meille kertynyt jonkin verran kultavarallisuutta tässä ihan koruina ja tämän tyyppistä, mutta ei samalla tavoin kuin vaikka Ruotsia tai Norjaa. Että meillä tuo sota myös katkaisi ainakin osittain sen ja muistetaan, siellä oli keräyksiä ja muitakin, joita toteutettiin kullassa. Mutta sitten taas tuottajanahan Suomi on Euroopan suurin, että Suomihan tuottaa, niin kun, no Euroopassa se on merkittävä määrä, mutta jos katsoo niin kuin tämmöisiä Ghanaa, Venäjää, Kiinaa, tämän tyyppisiä tuottajamaita, niin se on tietysti pieni meressä. Mutta kuitenkin, että tällainen on se niin kuin, tavallaan yleisluontoinen arkkitehtuuri siinä kultamarkkinassa Suomessa. Ja mehän ollaan
niin kuin ikään kuin institutionalisoitu tätä kultamarkkinaa Suomessa sillä tavoin, että kun sä sanoit, että jos sulla on ne kullat ja sä tuot ne tohon, niin sanotaan, että sulla on nyt kulta, tietysti me kysytään että nämä perusasiat, että mistä nämä on peräisin, ja Suomessa on laki, joka vaatii näitä rahanpesuselvittelyitä ja tavallaan, ja sitten sanot, että nämä on sulla ollut säästössä tai isoisä säästänyt näitä kultamarkkoja, mikä se ikinä onkaan, niin sä laitat ne siihen tiskille ja me voidaan se, niin kuin, sit käytännössä ottaa, se menee meillä sulattamon kautta sit sinne sun tilille. Niin kuin noin kokonaiskustannukset noin 2% luokkaa meillä. Et se on hyvin niin kuin tehokas jo. Ja noin 24 tuntia sanotaan, että siinä ajassa se on tehty. Sitten sulla on sit sähköisessä muodossa, voit edelleen tulla lunastamaan sen Harkkonavex. Tai sitten sä voit ostaa, myydä ja saat ne tavallaan otteet, niin kuin transaktio-otteet sinne sähköiseen muotoon. Ja tämä on yksi tapa, että sä talletat meille ehkä niin kuin voimalla, niin sitä on tehty vähemmän, mutta nythän tietysti kaikki ei varmasti ole voinut välttyä siltä, että nythän kultaa tullaan hakemaan kylmäsoitolla kotoa asti, tai saattaa olla, että joka pikkukylässäkin on useampia autoja, jotka kiertelee ja pyrkii ostamaan sitä kultaa. Ja kaikki varmasti arvaa, missä siinä on kyse, että mistä siinä on kyse. Mutta me ollaan suurin suuri osa tästä kullasta tulee meille lopulta, eli nämä B2B-toimijat tuo sen meille, ja sitten se prosessoidaan, ja heille palvelu toimii ikään kuin samalla tavoin kuin kuluttajallekin. Sitten toinen tapahan ja helpompi tapa, jos sitä kultaa ei ole, niin on vaan vaihtaa euroja siihen. Ja verotuksellisesti Suomessa kullasta maksetaan pääomavero, jos se on tuottanut sulle voittoa, eli jos sulla on tullut sinne voittoa, niin sitten sä maksat sen normaalin pääomaveron. Tässä on isoja eroja, koska Britanniassa ei tarvi, Saksassa ei tarvi tietyin ehtoin sitä maksaa. Et siinä on monenlaisia kansallisia eroavaisuuksia siinä käsittelyssä. Ja myöskin on sitten niin kuin liiketoiminnallisella puolella, että onko se niin kuin puhdasta kultaa vai onko se nämä Suomen kaivokset, niin sehän lähtee niin kuin rikasten muotoisena, että se on niin kuin hyvin, että puhutaan, että on niin kuin ehkä 70 grammaa per malmitonni, että se on niin kuin hyvin eri, ja sitten sulla on näitä tietysti eri karatteja, koruja ja muita eri seoksia, joissa sitten on tietty osa puhdasta, mutta kaikki hyvin nopeasti ja tehokkaasti niin kuin liikkuu kansainvälisille markkinoille. Et se on hämmästyttävän nopea se. Joo. Meillä on nyt niin kova myyntiaalto tavallaan Suomessa kotitalouksilla. Kotitaloukset myy kultaa tällä hetkellä pois. Siinä on varmaan 2 syytä. Ensimmäinen, että taloudellisesti varmaan monella ihan niin kuin selkeä tarve saada se ekstra raha pois. Sitten toinen on ehkä se, että suomalaiset ei ehkä ymmärrä sitä kullan niin kuin globaalia hinnanmuodostusta ja sitä, että miten arvokas erä on kyseessä ja miten se käyttäytyy, just kun puhuttiin tästä fiat-rahasta ja muusta, että sehän on ihan sama niin kuin, lähes arvonsäilytyksen kannalta, että onko sulla se ranteessa se kulta vai kultatilillä tai jossain sveitsiläisessä yksityispankissa säilössä, että sama kulta liikkuisi. Tänään katsottiin, se on 108 € gramma, niin samalla tavoinhan se liikkuu siellä holvin sisällä, jos sulla on kilo puhdasta kultaa, kuin jos sulla on 350 grammaa kultakoruja tai muuta. Kyllä. Ja päivävaihto niin kuin globaalisti se on satoja miljardeja euroja per päivä. Että joskus laskeskelin tuossa, että yhdessä päivässä niin vaihtuu niin kuin suurin piirtein tällä hetkellä 2 vuoden yhteenlaskettu Helsingin pörssin vuosivaihto. Ja jos ajattelet, että siellä käydään kauppaa tällaisilla yhtiöillä kuin Kone, Nordea, Wärtsilä, Huhtamäki, niin kuin isoja firmoja, ihan niin kuin A-luokan firmoja, joilla osakkeilla on likviditeettiä, niin se kullan vaihto se on niin kuin hämmästyttävä. Kyllä. Että se on niin syvä. Kyllä. Joo. No tuohon vielä semmoinen kysele kaverin puolesta, että, niin. Että jos on käsveskassa on semmoisia pieniä Thaimaan leimalla semmoisia kultaharkkoja, niin vaihtuuko ne rahaksi Suomessa
ilman mitään sen enempää. Just niin kuin kerron meille, jos tuo, niin se on se meidän niin kuin tavallaan kattohinta, eli puhutaan siitä, että nyt ollaan niin kuin pienimmistä pienin, joka tulee meidän palveluun, niin se on 1,99%. Sitten siitä tippuu, mitä isompia määriä asiakas vaihtaa, niin sitten sinne lähemmäs sitä lattiaa. Joo, kyllä. Että sen verran niin kuin tehokas on se hinnanmuodostus. Tähän mä viittasin, että me ollaan instituoitu myös tuota kultamarkkinaa, että mitä ne on sitten jossain muualla, niin siellä voi olla aika lailla monenlaista rangea Kyllä. sen suhteen. Joo. No miten sitten tuo vaskoolihomma, sitä on itsekin joskus suunnitellut, isä aina fantasioi, koskaan ei kuitenkaan päässyt toteuttamaan, niin onko se siis jokamiehen oikeuksiin kuuluvaa hommaa, eli saako kukaan vaan lähteä tuonne jänkälle? En sitä lainsäädäntöä niin tarkkaan tule, mutta kyllä ainakin tuolla, niin kyllä ne valtaukset, kun se valtaus pitää olla, jos sä lähdet edes vähänkin koneellisesti tai ihan tälläkin tavoin, niin kyllä siellä, ei se kai ihan joka miehen oikeus, että kyllä se maanomistajan niin kuin lupa täytyy olla ja tälleen, että ei se ihan. Itsekin on käynyt siellä joskus paljon ennen tätä aikaa, niin mun enolla oli kultavaltaus, niin tuli joskus 15-20 vuotta sitten oltua 1 viikko siellä lappalaisten kanssa kaivamassa. Kyllä. Tuliko yhtään? Hengettömiä. Kyllä. Kokemusta ja hengettömiä hippuja ja olen se ihan aikamoista seurata sitä. Kerro hiukan itsestäsi. Kuka oot ja mistä tuut? Joo, mä oon niin 38V naimisissa, kotona rakas vaimo, 4 lasta, josta 1 on niin tuli vaimon mukana. Ja aika paljolti elämä menee tämän liiketoiminnan ja kodin ympärillä, että muuhun ei tällä hetkellä oikeastaan aikaa riitä ja nautin siitä, tykkää hirveästi tehdä töitä ja olla perheen kanssa, että se on niin kuin mulle tärkeää kotoisin on molemmat isän sekä äitin suku on niin kuin Pohjois-Pohjanmaalta Kuusamosta kotoisin. Ja itse sitten kasvoin lapsuuteni Posiolla, eli just siinä Lapinläänin puolella. Ja siellä silloin isällä ja äitillä oli maatila, jonka ne aloitti nollasta. Ja siellä sitten tuli ekat 17 vuotta karkeasti elämässä oltua, että lähin naapuri oli 7 kilometrin päässä, niin sai olla sitten kohtuu rauhassa siellä kasvaa. Ja varmasti se maatilaympäristö oli niin kuin super iso juttu itsellekin, että sieltä se niin kuin työnteon kulttuuri ja tavallaan sellainen, niin kuin, se on kyllä sieltä peräisin, että siitä on hirmuisen iloinen, että sai kasvaa niin kuin juuri maatilaympäristössä. Että jos sen olisi tässä hommassa ja kokisi tätä niin kuin omaksi missioksi, niin kyllä mä mielellään niin kuin maanviljelijä olisin. Kyllä. No miten sitten koulutus? Koulutuspuolella, niin mullahan on tämä koko yhtiön niin kuin tavallaan tarina sai ikään kuin kimmokkeen, että mähän olin 20-vuotiaana tekemässä ammattilentolupakirjaa tuossa Malmin lentokentällä, silloin oli olemassa se ja sitten siinä lentotuntien ohessa niin mulla myös aamuduuni oli lentokentällä ja sitten oli iltapäivisin hyvin vapaata. Sitten mä ajattelin, että nyt voisi ottaa toisen duunin, että voisi vähän niin kuin kiihdyttää, kun mä maksoin omilla varoilla sitä lupakirjahommaa. Ja sitten mä ajattelin, että pitäisi olla semmoinen duuni, missä voisi vähän niin kuin siihen tuntipalkkaan vaikuttaa. Eli mä aloin katsoa, että voisiko olla tämmöisiä, missä on niin kuin jonkinnäköistä bonuselementtiä, että semmoiselle, joka tekee oikein hyvin töitä. Ja sitten mä laitoin hakemuksen, se oli yksi pankkiriliike, joka etti ihan tällaista niin kuin ajanvaraajaa, olisiko ollut Buukkari nimellä. Ja sitten siinä oli kehuttu, että, että jos on oikein niin kuin ahkera kaveri, niin voi päästä tosi hyville ansainteille. Ja minähän panin sitten hakemuksen sisään ja samana iltapäivänä soitti sitten se kaveri Sami sieltä ja kutsui sitten työhaastatteluun ja sanoi, että oli paras hakemus, mitä hän on nähnyt, että sulla oli selkeä tarve tähän hommaan. Ja mä sain siltä pestiltä duunin ja aloitin sitten, en muistaakseni ekaan viikkoon saanut mitään ja mietinkin, että lopetanko tähän ja kollegat sitten lentokentällä vielä kiusasivat, josta on tullut puhelinmyyjä. Ja
vinoilivat mulle sitten siitä. Mutta mä ajattelin, että en nyt periksi voi antaa ja tuottaa työnantajalle pettymystä tämänkään suhteen. Ja mä aloin sitten siinä pärjäämään ja se oli 2008 silloin. Ja tietysti moni muistaa, mitä 2008 tapahtui, että silloin oli se finanssikriisi ja siinä oli kurssit tullut kunnolla tonttiin ja sitten kuitenkin aika nopeasti ne alkoi nousea sitten, kun mentiin 2008-2009 puolelle ja sitten kun sä yrität soittaa ihmisille ja kertoa, että nyt tuu tapaamaan tänne että vähän sijoitusasioita hoitamaan, niin se intressi oli matala ja sitten mä ajattelin, että mun täytyy niinku kehittää mun tietämystä nyt jotenkin, että mä yritän sanoa, että nyt nämä on lähtenyt jo nouseen nämä kurssit. Mä sen verran niinku opin sitten katsoa, että nämä kaikki rahastot ja muut, nämä liikkuu niinku ylöspäin. Ja sitten tietysti, että mikä tämä nousun syy on, no se oli, että keskuspankki elvyttää, mutta se ei kertonut oikein mitään, että mitä se elvytys on muuta kuin, sellaisen, joka on ehkä henkensä menettänyt, niin testataan, että se virkeää siitä. Ja no sitten siinä puolella niin sitten alkoi kiinnostaa, että miten tämä homma menee. Ja sitten selvisi, että se elvytys on niinku rahamäärän lisäämistä markkinoilla. Ja sitähän mä omilla maalaispojan aivoilla mietin, että okei, eli siis ennen oli liian vähän rahaa. Ja nyt onko nyt oikea määrä? Mikä se oikea määrä on? Milloin se niinku loppuu? Ja sitten kukaan ei oikein osannut vastata siihen. Ja sitten se kiehtoi mua niin paljon, että sitten se niin kuin mielenkiinto pikkuhiljaa, ei heti, mutta pikkuhiljaa siirtyi siitä lentämisestä. Mä halusin ymmärtää että mitä siellä tapahtuu. Ja mulla jäi sitten lentolupakirja tauolle ja mä pärjäsin hyvin siinä duunissa ja ylenin sitten monta kertaa ja lopulta sitten taisin olla silloin nuorin, joka sitten siirtyi sijoitusneuvojaksi sitten, että kouluttivat ja se lentolupakirja jäi sitten kesken. Ja yliopistoa en ole käynyt, mutta sitten mä oon tuossa Hankkenilla tehnyt tämmöistä Executive MBA:tä, joka mulla on ollut vähän kanssa tämmöinen niin kuin tässä toimitusjohtaja yrittäjäuralla, niin, ja se on ehkä valmis nyt sitten, että muutama kurssi vielä ja yksi juttu, niin se on sitten ohi, mutta se on ollut tässä 5 vuoden aikana. Mutta sitä kautta se kimmoke syntyi tämän koko Voima-Goldin perustamiseen, että mä menin sitten 10 vuotta tavallaan siinä, että mä halusin ymmärtää, että miten sitä rahaa oikeasti luodaan, kuka sitä luo, kuka sen saa ensin ja minkälaisia seuraamuksia sillä on sitten yhteiskuntaa. Esimerkiksi mun mummo, muistan silloin, niin sillä oli leskeneläke ja sitten Kuusamossa asui. Sitten mä kysyin häneltä sitten, kun mulla oli tämä vaihe päällä, että paljon sä niin tienaat, että paljon sä saat. Että kun mä olin jo ajatellut, että inflaatio tulee, koska se rahamäärän lisääminen tulee laukaisemaan sen, niin mä olin aivan kalpeana sitten, kun mä ajattelin, että eihän mun rahat tule riittää, kun tämä euro ottaa tässä vähän niin kuin arvossa ostovoima heikkenemät, eihän se tule riittää. Kyllä. Ja siitä se sitten tavallaan lähti. Ja se meni semmoiseen, niin kuin, että sitä kautta jossain vaiheessa sitten itselle syntyi se, että ehkä mä voisin itse tehdä jotain ton asian suhteen. Ja sitten 17 sitten oli jo lähtenyt siitä aikaisemmasta varahoitopaikasta ja ollut toisessa ja vastasin ehkä 40 asiakkaan osittaisista sijoituspäätöksistä silloin ja sitten oli vielä tällainen yksi pääomasijoituskeissi, joka myytiin, josta mä sai itse alkupääoman ton perustamiseen, että siitä tuli niin kuin semmoinen potti, minkä mä laitoin, mutta se sitten kulukin, kun takuvuokrat piti maksaa ja piti holvi rakentaa, niin siihen se 200 tonnia sitten menikin. Kyllä. Erittäin mielenkiintoinen tarina. Eli lähdit pähkinänkuoressa hakemaan sitä pientä palkankorotusta ja sitten lähti hiukan mopo käsistä ja kyllä se on näin. menit tänne ihan rahan alkutuotantoon. Joo. Ja sitten katsojille tiedoksi MBA, siis se tarkoittaa siis Mega Bank Account. Vai mitä se oli? Ei tainnut olla se, mikä se on. Master of Business. Mikä se on? Administration, joo. Joo, niin taisi ollakin. Niin taisi olla, joo. Se oli joku toinen kirja. Mutta se tosiaan, se kimmoke, niin sen takia se on tavallaan, niin kuin, että sen takia se itse kokeekin, että saa olla niin kuin, ikään kuin kutsumusammatissa, että kun se syntyi, se oli niin vahva kokemus silloin ja mä ajattelin pitkään. Mähän siis tein ihan niin, että kun mä tulin siihen lopputulokseen, niin mä ajattelin, että mä oon väärässä, että ei voi mennä näin, tää rahahomma.
Ja sitten mä aloin tapaamaan kansanedustajia ja mä ajattelin, että ne tietää, että ne on fiksuja, ne tietää. Aika vähän tiesi silloin mutta siellä mä kävin tapaamassa eduskuntakahviossa monta. Sieltä on kyllä yksi hyvä ystävä kyllä jäänyt, mutta ei ne tiennyt mitään. Sitten sen jälkeen mä aloin tapaamaan mä otin tämmöisiin varakkaisiin suomalaisiin sukuihin, ihan isoihin, ja pääsin sitten heidänkin tapaamista. Mä olin tehnyt semmoisen PowerPoint-presentaation, että miten tämä rahatuotanto toimii. Ja silloin oli tämä Mario Draghin Whatever It Takes-puhe, niin sitten sitä löylyä heitettiin siellä Euroopan keskuspankissakin sitten kunnolla. Ja he ei oikein kiinnostunut ja ei sieltäkään oikein tullut niin kuin mitään apua. Ja sitten tuli mä ajattelin, että mä otan tämmöisiin niin kuin ekonomisteihin, joita oli lehdissä ja muualla. Mä otan näihin yhteys. Se oli yksi, joka oli Suomen Pankissakin ollut töissä ja oli silloin teräviä analyysejä, ihan Kauppalehti lainasi ja Päivälehdet kutsui hänet lounaalle ja sitten mua jännitti, että nyt se tulee, että nyt mut palautetaan maan pinnalle tämän asian kannalta. Ja mä oikein niin kuin toivoinkin sitä, että joku nyt kunnolla, että ei se Marko Mennois, olet unohtanut nämä asiat, tämä analyysi on väärässä. Sitten mä olin käynyt sen läpi ja se ei sanonut mitään koko matkaa aikana tämä kaveri. Ja sitten mä menin viimeiseen ja sitten mä sanoin, että kerro mikä mulla menee tässä väärin, että mikä tässä mun analyysissä on väärin. Ja se sanoi, että sä unohdat tästä yhden asian. Nyt se tulee. Ja se sanoi, että tämän kriisin, mistä sä kuvaat, niin syyllisiä tullaan hakemaan kotoa asti. Sitten mä olin silleen, että mä en ymmärtänyt ollenkaan, että mitä se tarkoitti. Ja sitten kun mä kävelin takaisin työpaikalle siitä lounaspaikalta, mä mietin, että tarkoittiko se nyt oikeasti sitä, mitä se sanoi. Ja sitten oli vielä yksi tarina tähän liittyen, kun sekin vähän tähän liittyy, että mullahan oli niin kuin tapa, että mä yritin niin kuin etsiä semmoisia viisaita sijoittajia, joilta mä voisin itse olla oppia. Toki mä olin itsekin alalla, että oli siinä se kaupallinenkin näkökulma. Sitten mä aina kuulin, että soita tälle ja soita noille. Sitten yksi sanoi, että sun pitäisi olla niin kuin Reenpään kanssa. Ja mä et kenen niistä? Ja sitten sanoi, että Heikin, että ota yhteyttä Heikkiin. Ja 2 viikkoa mä yritin rummuttaa, joka päivä soitin, että mä olin saanut sen numeron jostain. Kertaakaan vastannut. 2 viikon jälkeen sitten kyllästyin. Mä olin jostain saanut selville sen osoitteen, niin mä kävelin sitten sen kaivopuistoon ja sitten mä ootin niin kauan siinä porttikongin takana ennen kuin se ovi aukesi, että mä pääsin sisään. Sitten mä ootin siinä, ehkä siinä ei tarvinnut ottaa kovinkaan, ehkä 1,5–2 tuntia. Sitten mä livahin siitä, että aha, sieltä tuli joku ulos, että olikin menossa just tänne. Ja sitten mä katsoin vaan, että mistä täällä on se Reenpää ja sitten mä menin koputtamaan ovikelloa ja sitten sieltä avasi. Mä en tiennytkään, että se oli niin eikä, että se oli 90, koska se oli silloin 93 tai 2 tai jotain. Ja se avasi sitten ja mä kerroin mun asiani. Ja sitten mä sanoin, että mä oon järjestämässä tämmöisen yhden tilaisuuden, että voisiko se tulla sitten sitä kuuntelemaan. Ja se vähän aikaa skannas ja sitten se sanoi, että tähän tulee, jos se ei ole kuollut ennen sitä. Ja sitten siitä alkoi ja se tilaisuus jouduttiin vielä perumaan, siinä tuli kaikenlaista, mutta mä sitten ystävystyin Heikin kanssa, hän kutsui mut monta kertaa, sitä Heikki A. Reenpää, hän sitten kutsui mut monta kertaa kotiinsa niin kuin lounasaikaan, sanoi, että juodaan lasillista sherryä tai jotain, ja hän oli kiinnostunut mun ajatuksista ja tästä. Ja sitten hän sanoi sitten, että se on jäänyt mieleen, että se sanoi mulle sitten, mä olin siellä Kirkkonummella, heillä oli huvila, niin sitten hän sitten sanoi siellä, kun mä sanoin, että onneksi Suomen Pankissa on viisaampi, että ne korjaa tämän homman, että kyllä ne tietää. Sanoi, että ei ole viisaampia, että sun pitää itse korjata se asia. Että jos haluat ton korjata, sun pitää itse korjata. Mä ihmettelin, että vähän oli erikoisia sanoja, mä ajattelin sitten jälkikäteen, että vähän oli erikoinen kommentti. Mutta nyt kun katsoo taaksepäin, niin tavallaan ymmärrän häntä niin kuin hyvin ja hän antoi arvokkaita vinkkejä. Sitten meillä oli myös, että yhteinen kiinnostuskohde nämä suomalaisten sukukansat, että hän oli niitä tehnyt ja mulla oli sitten olin itsekin siitä kiinnostunut ja oli semmoista sivuprojekteja siihen liittyen. Mutta tälleen mä yritin niin kuin validoida tätä pointtia. Ja sitten oikeastaan just kun myyty tämä meidän aikaisempi keissi, oli piirilevyfirma, joka oli pörssissä ja sitten meillä oli sitä Erkki Etolan kanssa
yhtä suuret paukut, myin sen Kyösti kakkoselle ja sitten mä sain sen rahaa ja sitten mä ajattelin, että nyt on aika niin kuin tähän asiaan, mitä mä oon niin kuin valmistautunut ja opiskellut pitkään. Tämä tarvii niin kuin ikään kuin tämmöisen pankin, joka pyörittää tätä kultahommaa. Ja se sitten perustettiin. Et siinä tuli tietysti monta mutkaa matkan aikana, että esimerkiksi tämä, että me haluttiin heti rakentaa holvia. Mä ajattelin, että pitää olla keskuspankkitason holvia, kaikki kunnossa ja siihen meni paljon rahaa. Ja ei ollut yhtään kultaa siellä sisällä, mutta mulla oli huippuholvi. Että mä aloitin niinku sitä ihan väärästä päästä tavallaan varmaan rakentaa, mutta mulle se oli niin tärkeää, että mä nukkusin yöt hyvin, että mä saisin. Silloin mä valkkasin siihen ensimmäinen työntekijä Samuel, joka tuli, niin hän tuli sitä sitten rakentaa ja on vieläkin oikea käsi ja monessa puolella kasvanut. Ja sitten jossain vaiheessa tuli vielä se, että mä ajattelin, että ei me välttämättä saada sitä kultaa Sveitsissä tai jostain. Mä olin sopinut sveitsiläisen yhtiön kanssa. Mä menin sinne kanssa ja ne ihmetteli kanssa, että mikä suomalainen kaveri täällä tulee kertomaan. Ja me oltiin varmasti tosi pitkään niin kuin aivan mini-asiakas siellä. Että mä aina kuuntelin, kun sanoin, että nämä asiakkaat ostaa 5 tonnia kuussa ja noi ostaa tonnin. Ja mä ostin sitten jonkun muutaman 10 kiloa. Kyllä. Kiloa sitten sieltä, mitkä oli sitten saatu asiakkaille myytyä. Ensimmäiset kullat myytiin noin, ensimmäinen osto oli noin 27 euroa gramma ja sitten ensimmäisen asiakkaalle, muistan vielä, niin 10 kiloa ja se maksoi 300 tonnia silloin, 30 euroa gramma. Joo. Oli se, mutta sitten tosiaan niin tuli semmoinen, että mitä jos ne ei myy mulle Sveitsissä, niin mä ajattelin, että pitäisi integroitua paikalliseen kultamarkkinaan, kun sä kysyit aikaisemmin tästä, niin sitten aloitettiin tämmöistä kierrätyshommaa tekemään ja se oli kans se aivan se toteutus. Mä ostin itse, siis mä osannut sen kummemmin, että mä ostin tämmöisen pienen sulatusuunin ja sitten kotona yritin harjoitella sen käyttöä ja ei sitä tullut mitään ja sitten se meni vähäksi aikaa kaappiin, mutta mä taas hain sen uudelleen ja sitten mä aloitin tuolla muualla tekemään sitä ja siinä sitten se oli niin alkuun epäammattimaista, että multa irtisanoutui porukkaa, kun sä oot menettänyt järkensä, että sä alat tuommoista tekemään. Tänä päivänä meidän noiden uunien ja tietysti moneen kertaan on investoitu ja rakennettu kunnon systeemit, niin kyllä sieltä menee se 10-20 miljoonaa läpi joka kuukausi. Joo. Näin vaatimattomista jutuista se on lähtenyt. Kyllä. Lähtenyt liikkeelle ja nyt on sitten kovasti myös instituutioita tässä vuosien saatossa. Meillä on isoja asiakasryhmä High Net Worth, tämmöiset sijoittajat, joilla sitten on holding-yhtiöitä tai vähän on niin kuin, että 100 tonnia tuolla ja 500 000 tuolla ja 200 tonnia täällä. Ja sitten tietysti rakennettiin se applikaatio ja sen ajatuksena oli se, että se tavallinen ihminenkin pääsisi matalilla kustannuksilla kiinni, että emme voi palvella että jos joku ostaa 100 eurolla kultaa ja meille jää siitä vajaa pari euroa, niin ei sillä vielä niin kuin palkkoja tai vuokria maksa. Niin me sitten fokusoitiin näihin varakkaisiin yksityishenkilöistä on tullut meillä. Sitten meillä on mittava asiakaskunta siellä, erittäin nimekkäitä sijoittajia, ihan tämän maailman nimekkäimpiä. Joo. Tai siis Suomen, ei nyt ihan vielä buffetteja ole tai muuta, mutta silleen se niin kuin on rakentunut. Että. Todella mielenkiintoinen. No selvisikö Heikille koskaan, että sä olit siellä, kun olit sitten spämmännyt siellä? Anteeksi, missä? 2 viikkoa soitit. Joo, kyllä mä sanoin, että pahoittelut, että on ehkä ollut vähän yliinnokas ollut siinä alkuvaiheessa. Kyllä Heikille se sitten selvisi ja muistan varmasti loppuelämän niitä keskusteluja, että oli kunnia saada tutustua sellaiseen ja sitten kun oli niin pitkä se tavallaan aikaperiodi, miltä hän katsoi ja edelleen päätoimi niin terävästi, niin se oli kyllä hieno juttu. Kyllä. No miten sitten, eli hiukan nyt selvennystä vielä tuohon juttuun, eli siihen appiin hiukan. Joo. Teillä on se appi ja tosissaan voi pienellä, mikä on pienin sijoitus? No sanotaan, että ihan niin kuin jollain varmaan 5 eurolla ei kannata, mutta jos otetaan henkilökohtaisesti esimerkiksi, että mä säästän mun lapsille niin kuin per lapsi, niin se on jostain, riippuu ihan kuukaudesta, mutta sanotaan 20. Yleensä 25-35 euroa heitän per. Kyllä. Ja sitten mä ostan sen suoraan heidän tilille, että meillä on semmoinen tilimalli, että mun tilin alla on ikään kuin nämä
lasten tilit ja sitten mä voin sinne ostaa. Että se on aika lailla sanon suoraan, että vähän tämmöistä hyvän tekeväistä, mitä meidän firma tekee näille että se on niin matalat ne kustannukset siinä. Eli nyt jos sanotaan, että nyt ostan vaikka tonnilla kultaa sillä appilla, niin saako tyyny alle sitten halutessa sen saa nostaa. Meillä on vielä tällä hetkellä ehdossa silleen, että 100 grammaa on se minimi. Silloin kun me aloitettiin, niin sehän oli noin 3 tonnia. Eli 100 grammaa on miniminosto. Pitää katsoa, että alettaisiko me sitä pienentää jossain vaiheessa. Meillä on vielä sitten, mulla on toinen firma, missä on verkkokauppa, missä sitten myydään pienempiä kolikoita suoraan, mutta 100 grammaa on ollut se minimi niin kuin fyysinen, että sä saat sen ulos. Siinä kohdassa voit nostaa sitten siitä isompia toki, vaikka minkälaisia, vaikka semmoisen 12,4, että jos... Sen jaksaa vielä kantaa, mutta 3 tonnia on jo. Sitten tarvitaan jo muut vehkeet. Joo, no sanotaan, että se 12,4 kiloa, niin se on 1,2 miljoonaa suurin piirtein tällä hetkellä. Mutta semmoisia asiakkaat on nostanut, mutta just tuo vastauskysymykseni todella helposti onnistuu. Ja sitten siellä tilillä, niin siinä tilillähän on se, että kun jossain vaiheella ihmisillä tulee se, että ne tarvii jotain, että ne tarvii jonkun osan. Niin sitten jos ne on kumuloinut sinne sitä rahaa, niin ne voi sitten myydä pienen viipaleen siitä sillä samalla kustannuksella, eli sillä vajaalla 2%. Sitten se on tosi helppoa, se tulee sun eurotilille ja siitä sä vaan nostat sen pankkitilille, niin se on niin kuin päivänsä, että sun ei tarvitse liikuttaa sitä fyysistä kultaa. Se on siellä ja se on vakuutettuna, auditoituna, siellä me käy 4 kertaa vuodessa joku laskemassa ne, tämmöinen Bureau Veritas-niminen yhtiö käy sen. Ja sitten se lunastus ja talletus, että siinä on tavallaan ne kaikki. Ja sitten on vielä semmoinen, mitä me ei olla ihan paljon mainostettu, mikä mun mielestä on tosi hyvä, niin sä voit ottaa myös lainaa sitä sun kultaa vastaan, mikä sun kultatilillä on. Kohtuulliseen korkoon, että meillä se on 4,9 tällä hetkellä vuosikorko, mikä on niin kuin, kun me ei vielä olla niin iso siinä, että me päästäisiin niin kuin semmoiseen oikein syvään rahoitusmarkkinaan niin kuin kiinni ja vielä painaa niitä alaspäin, niitä lainoja. Se on 4,9, niin silloin voi ottaa, että sulla on vaikka 10 000 euroa kultaa, sä tarvit nyt, että sulla on joku, en tiedä, auton päivitys ja siihen ei nyt likviditeetti riitä, niin sen sijaan, että sä myyt sitä kultaa, niin saatat ottaa vaikka 4 000 euroa lainaa sitä kultapossa, saat ne eurot itsellesi, sä sillä teet sen sun transaktio, mutta sä jätit sen kullan itselle arvostuu. Ja sit sun velkaa on eurossa. Eiks kyllä, niin? kyllä. Niin tää on aika kova. Joo. Joo, tää on kyllä kiinnostava juttu. Onko teillä paljon niitä appeja, paljon teillä on käyttäjiä nyt tällä hetkellä? Kyllä siellä tuhansia käyttäjiä on, että mitä siellä on. Me lasketaan aktiiviset käyttäjät, jotka pitää siellä euroja tai sitten kultaa. Sitten on niitä tyhjiä tilejä on vaikka kuinka paljon, mutta on kyllä niitä 5 000 luokassa varmaan alkaa olla. Että, joo, kyllä. Että mitkä sitä ostaa. Toki se on sitten, kun siinä on se high net worth puoli, niin ne sitten tavallaan on ostanut niin kuin isompia summia sitten kultaa ja tällä tavoin, että nyt on alettu vähän enemmän viime vuonna niin kuin 2024 tilikaudella saavutettiin kassavirta positiivisuus. Et kaikki sitä ennen, niin millä rahoitettiin, niin equityllä, eli meillä oli 3,6 miltsiä equity eka ja sitten pääomalainoja. Että kaikki siihen asti tavallaan rahoitettiin sillä. Et viime vuonna oli ensimmäinen kunnon kannattava tilikausi, tänä vuonna tietysti jatkettu sitä, että saavutettiin se tavallaan se, niin kuin, se raja, missä niin kuin, ettei tarvitse koko ajan sitä pitää niin kuin nenää vedenpinnan yläpuolella, mutta se on erittäin kätevä, niin kuin sieltä kameran takaakin kuuluu, ja se on nimenomaan suunniteltu siltä, että se on helppoa ja muuta, ja me tullaan siihen panostaa nyt enemmän, että nyt pystytään vähän lisäämään taas resursseja, kun on liiketoiminta kehittynyt hyvin ja suotuisasti. Niin. Kyllä. No sitten mainitsit tuossa hetki sitten, että jos et tekisi tätä hommaa, niin olisit maanviljelijänä tuolla. Kyllä varmasti näin, joo. Tuleeko joskus nyt tässä, kun pyörit ja toimitat tätä, niin tuolla odottelet porttien takana joskus oot ollut. Ja aika huikea tarina täytyy tunnustaa. Niin vetääkö kuitenkin joku solu siellä vielä lähemmäs sitä maata, että se kulta on tietysti tosi lähellä siinä. No kyllä siis, sanotaan, että jos tässä nyt sanotaan, että liiketoiminta menee hyvin, niin ehkä mä sitten vielä maatilaa itselle ostan ja jonkun sonnikarjan
laitan sinne tuota puolelle, mutta sanotaan, että niin kun maanviljelijän tavallaan työhän on niin kuin superarvokas, että jos sä ajattelet, mitä kaikkea se tuottaa ja sitten miten sä hallinnoit, sä oot läsnä siinä tavallaan kaiken niin kuin säiden ja nyt tietysti enemmän kaiken politiikankin keskellä ollut viime vuosina, mutta kyllä se jätti silloin, kun silloin muistan, kun meiltä laitettiin lehmät pois, niin kyllä se jotenkin, kyllä se oli niin kuin se, kun mä mietin, että ei tämä niin kuin oikein mennyt, että kyllä semmoinen tunne on ollut ja maatilat edelleen ja viljelijät tavallaan on aina miettinyt, miten heitä voisi että miten tätä rakennetta voisi niin kuin muuttaa, että sinne niin kuin tulisi se arvo, myöskin se taloudellinen arvo, mikä sinne kuuluu. Että se on vielä enemmän tavallaan, että jos ajatellaan kulta on tällaista, että sulla on vähän kultaa jemmassa, niin sähän pärjäät missä tahansa maailmaa, olit siellä Thaimaassa tai Amerikassa tai Irakissa, niin kulta on, niin kuin, sä pystyt vaihtamaan sen paikallisia valuuttaa, se on tosi korkean tason niin kuin kovaa rahaa, mutta sitten on tietysti vielä tämä niin kuin tuotanto, niin se on vielä enemmän, että joka tuottaa näitä maataloushyödykkeitä ja muita, niin se on hieno bisnes ja ehkä joskus mekin pystytään jotenkin sitä vielä siinä raaka-ainekaupassakin niin kuin jeesimään tai miettimään, mutta ne on tämmöisiä niin kuin pitkiä vetoja ja ei ajankohtaisia tässä hetkessä, mutta Kyllä. Se on supermielenkiintoinen työ. Kyllä. No siitä päästään sitten näihin loppukysymyksiin, kevennyksiin, että mikä on Marko Viinikka elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus? No, jos täytyy vastata rehellisesti, niin elämän tarkoitushan on tehdä taivaan isän tahto, kun hän on luonut jokaiset ihmiset yksilöiksi, niin löytää se tahto, löytää se, että mitä varten just sut on tehty ja sitten tehdä se, niin se on, ja jatkaa tietysti sukua ja tällaista, niin nämä on tietysti tämmöisiä, niin kuin, että sanotaan, että rengas sukupolvien ketjussa ja tehdä siinä asiat oikein ja pitää ne säännöt, mitkä Jumala on asettanut. Tämä on mun kuvaus elämän tarkoituksesta. Kyllä, aamen. No sitten loppuu, mitä teet seuraavaksi? Seuraavaksi mä alan orjallisesti palvelemaan sähköpostilaatikkoa. Ei vaan varmaan muutaman sähköpostin vastaan ja sitten on monta asiaa, mitkä vaatii päätöksentekoa, niin jos yritän tänään lopettaa vähän aikaisemmin työt, eli joskus sanotaan viimeistään 6:30-7 aikaan, kun vaimolla on menoa ja sitten meillä on lapsenvahti kotona, niin menen sitten lasten kanssa ulos touhuamaan jotain. Että ei ole sen kummempaa, mutta täydellistä sanoisin suoraan, että oikein ootan, että pääsen sitten, kun on työt hoidettu, niin lasten kanssa touhuamaan. Mahtava tarina. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos oikein paljon.